Tervetuloa! Me ollaan täällä Linda-Maria Roineen, eli rap-artisti Mercedes Benzon kanssa, huikea vaikuttaja, artisti ja ihminen, joka on kokenut kouluväkivaltaa ja selvinnyt siitä tähän päivään. Ja me puhutaan tänään tästä ilmiöstä, että mitä kouluväkivalta tai koulukiusaaminen on Suomessa, miten sitä voisi torjua, miten se vaikuttaa ihmisen elämään jälkikäteen. Tervetuloa! Kiitos paljon, Alviina. Jes, no tosiaan, haluatko kertoa vähän lyhyesti siitä, että miten sä itse oot kokenut kouluväkivaltaa? No se oli niin kuin, ala-asteella oli semmoista niin kuin, porukasta niin kuin, ulkopuolelle jättämistä, semmoista juoruilua ja valehtelua musta ja semmoista niin kuin, musta maalaamista. Ja siinä oli myös, niin kuin, opettaja myös tosi paljon mahdollisti sitä, että opettaja saattoi just jotenkin nolata mua vaikka tunnilla ja vähän niin kuin, kannustaa sit sitä kautta oppilaita siihen, niin sitten yläasteella se meni tosi, tosi rajuksi, että se oli ihan semmoista, että mun pahin kiusaaja kielsi, että ei saa, että mulle ei saa puhua, muut oppilaat ei saa puhua mulle. Ja sitten mä olin ihan täysin eristettynä siitä luokkayhteisöstä pari vuotta silloin yläasteella. Se on varmaan aika niin kuin rankka juttu, tai kun me ollaan ystäviä ja ollaan puhuttu tosi paljon niin kuin näistä asioista, niin muistan, että joskus mä puhuin tutkimuksesta siitä, että tämmöinen eristäminen, niin se tuntuu ihmisen aivoissa niin kuin fyysisenä kipuna. Että se on tavallaan todella rankka kokemus. Vaikuttaako se suhun niin kuin edelleen, tai onko sillä ollut joku vaikutus sun tulevaisuuteen? Joo, siis kyllä, että niin kuin, kyllä mä koen, että se on vahingoittanut tosi paljon ja just semmoiset ulkopuolelle jäämiskokemukset nyt sitten niin kuin nykypäivänä aikuisena, niin edelleen tuntuu paljon raskaammilta, jos mä koen, että mut jätetään jostain porukasta erityisesti niin kuin ulos, niin mä otan sen tosi raskaasti, paljon raskaammin kuin varmaan muuten ottaisin. Ja sitten se on myös laukassut niin kuin paniikkihäiriötä ja muita mielenterveysongelmia. Yläasteella mulla tuli sitten enemmän sellaista, että mä rupean pistää kampoihin jotenkin niillä. Tuntuuko se voimaannuttavalta? Joo, kyllä. Et jotenkin silloin ala-asteella mä olin ajatellut, että mä vaan jotenkin miellyttämällä muita pystyn sitten kuulua joukkoon. Mutta sitten yläasteella tuli semmoinen, että mä en oikeastaan enää edes halua kuulua joukkoon. Ja jotenkin, että mulla on oikeus niinku puolustautua. No, sulla oli näitä kiusaajia, joilla oli aika niinku sadistista käyttäytymistä oikeasti, niin onko ne niinku mitenkään lähestynyt sua jälkikäteen tai niinku, onko sä kohdannut niitä jälkikäteen jotenkin? Ei siis nää, kellä oli oikeasti tätä niinku sadistista käytöstä, niin sitten toinen näistä, joka uhkaili hakkaamisella ja näin, niin hän yritti jossain vaiheessa laittaa mulle tosi paljon kaveripyyntöä Facebookiin. Ja mä sitten hyväksyin hänet, koska mä ajattelin, että mä haluan, että hän joutuu katsomaan, että mulla menee tänä päivänä hyvin. Ja kun mä huomasin, että hänellä menee huonosti, niin mä ajattelin, että no, paras rangaistus ei ole se, että mä estäisin hänet tai niin kuin en hyväksyisi, vaan se, että hän joutuu katsomaan, että millainen ystävä hänellä voisi olla tänä päivänä, jos hän olisi toiminut toisin. Joo, tosi mielenkiintoinen näkökulma, että tavallaan niin kuin ihmiset sulkee myös tosi monia ovia itseltään, kun ne kiusaa tai käyttää väkivaltaa muita kohtaan. Ja siis mä oon jotenkin miettinyt, että tajuuks ihmiset sitä jälkikäteen, että jotenkin niin kuin jääkö siitä yhtä vahva muisto niille kiusaajille tai väkivallan tekijöille kuin, niin kuin meille, jotka ollaan molemmat koettu sitä. Että niin kuin, onko se jotenkin, mä toivon, että ne tuntis pistoa sydämessään, että ne ei niin kuin pääsisi siitä irti ennen kuin ne pyytää anteeksi tai saa anteeksi tai muuta. Mut hei, nyt niin kuin sit elokuussa moni tyyppi palaa taas kouluun ja onko sulla jotain viestejä ihmisille, jotka on niin kuin nyt palaamassa takaisin kouluun kesälomien jälkeen ja joita tosi paljon kuumottaa vaikka se, että saattaa tulla kiusatuksi tai niin kuin, että vaikka niitä kiusaajia on siellä samassa koulussa tai muuta? No siis kehotan, että puhuu vaikka vanhemmilleen tai muille huoltajille tai sitten niin kuin koulussa opettajalle tai rehtorille tai terveydenhoitajalle, mutta jos kokee, että ei siinä niin kuin lähipiirissä vaikka tuu kuulluksi tai ei, kun mä tiedän, että ei aina edes uskota, jos kertoo, että kokee kiusaamista, niin sitten on onneksi kaikki semmosia esimerkiksi jotain chatteja ja muita auttavia puhelimia tai netissä pystyy tosi paljon, löytyy erilaisia palveluita tänä päivänä, kelle pystyy puhumaan, että se on niin kuin hyvä puoli mun mielestä tuossa netissä. Että vaikka netistä on siinä mielessä myös haittaa, että kiusaaminen voi tänä päivänä tapahtua myös sen kautta. Netistä voi olla myös paljon hyötyä siinä, että on paljon enemmän ihmisiä, kehen pystyy olla yhteydessä, jos joutuu kiusatuksi ja pystyy puhumaan. Mä uskon vakaasti siihen, että aina löytyy kuitenkin joku ihminen, joka uskoo sua ja kuuntelee ja voi sit sitä kautta viedä eteenpäin sit sitä, että
miten se saadaan loppumaan. Joo, ja siis myös se, että sä et ole yksin, jos sua kiusataan tällä hetkellä tai kohtaat kouluväkivaltaa, että on tosi moni ihmisiä, jotka kohtaa sitä jatkuvasti ja on kohdannut sitä, se pitäisi kaikki saada niin kuin loppumaan. Tämä on musta jotenkin asia, mikä olisi ehkä helpottanut mua silloin, jos mä olisin tajunnut, että niin kuin, siitä voi selvitä ja että mun tulevaisuus voi näyttää tosi erilaiselta. Että sen ei ole kuitenkaan pakko määrittää sitä tulevaisuutta kokonaan, vaikka se niin kuin johtaakin varmasti johonkin vaikutuksiin. Mutta jotenkin se, että mua auttoi silloin, kun mua kiusattiin, niin se, että mulla oli tosi isot unelmat ja mulla oli semmoinen niin kuin kiintopiste tulevaisuudessa. Että mä ajattelin, että joku päivä mun kiusaajia kaduttaa se, että ne on kiusannut mua. Ja joku päivä ne miettii, että voi vitsi, kun ne olisi voinut olla mun kavereita, että ne tulee olemaan ne, ketkä menettää loppujen lopuksi, enkä minä. Että vaikka mä totta kai olen menettänyt mielenterveyttä ja sen ajan, että mulla olisi voinut olla kavereita koulussa, niin tänä päivänä mä tiedän, että mulla on tosi paljon enemmän kuin niillä. No hei, yksi asia, mikä mua ja meitä molempia ärsyttää aika paljon, on se, että puhutaan nimenomaan koulukiusaamisesta. Että se on se termi, jonka kaikki tuntee ja jota niin kuin käytetään, vaikka oikeastihan koulukiusaaminen on väkivaltaa. Se on henkistä ja fyysistä väkivaltaa, myös rikosoikeudellisesti rangaistavaa, laitonta monissa tilanteissa, niin tavallaan niin kuin, mistä sä luulet, että se johtuu, että käytetään tämmöistä vähän vähättelevän kuulosta termiä, että joku tekee vaan pientä kiusaa tai jotenkin? Varmaan jotenkin sitä on niin vaikea puhua siitä, niin kuin, että lasten tekemäkin väkivalta voi olla väkivaltaa. Että semmoinen, mikä aikuisten kohdalla tunnistettaisiin ehdottomaksi niin kuin henkiseksi väkivallaksi, niin sitten lasten kohdalla jotenkin halutaan käyttää tämmöistä lievempää termiä. Ja sitten siitä on helppo vääntää kaikkea tämmöistä, että ei ole olemassa koulukiusaamista, vaan koulukiusaantumista. Mutta tuommoistahan ei voi enää vääntää siinä vaiheessa, jos puhutaan kouluväkivallasta. Että väkivalta on asia, mikä ei ole koskaan uhrin vika. Niin se pitäisi tiedostaa myös tässä, että jos on kyse kouluväkivallasta, eli niin kuin tunnetummalla termillä niin kuin, koulukiusaamisesta. Mm. Ja just se, että kun nämä on ihan todella vakavia asioita, siis sille, että no meidän koulun tarinahan nyt on tosi tuttu, että siellä kiusattiin monia oppilaita ja yhtä oppilasta, joka sitten tuli aseen kanssa kouluun ja tappoi paljon ihmisiä meidän koulussa. Ja tavallaan just se, että ne niin kuin seuraukset, toki okei, näissä on aina monta monessa, että ei voi sanoa, että pelkästään kouluväkivalta johtaisi tähän, mutta siis semmoinen, se voi kiihdyttää tai niinku pahentaa vaikka just jotain mielenterveyden ongelmia tai johtaa niinku myös fyysisempään väkivaltaan, vaikka se alkaisi tavallaan sellaisena nimittelynä, eristämisenä ja muuna. Niin jotenkin se, että puhutaan kiusaamisesta, niin se mun mielestä vähättelee sitä aitoa niinku väkivallan uhkaa. Kyllä. Joo, siis se mikä mua eniten, niin kuin, yksi asia, mitä eniten ärsyttää tässä koko keskustelussa on se, että miten usein aikuiset pesee kätensä siitä kiusaamisesta. Että mä ymmärrän, että opettajilla on paljon kiirettä ja kaikkea, siihen tarvitsisi resursseja, että heillä on niin kuin, aikaa kohdata oppilaat ja puuttuu näihin asioihin, mutta silti liian usein tulee sitä kommentointia, vaikka just oli Hesarissa artikkeleita niin kuin kouluväkivallasta, missä opettajat ja rehtorit on silleen, että no meillähän on tämä kiva kouluohjelma tyyppisesti, että ei meillä varmaan mitään täällä ole. Ja tavallaan siitä suljetaan silmät. Ja tämä kouluväkivalta on myös asia, johon päättäjät ja poliitikot ei puutu riittävästi. Mutta sehän me halutaan muuttaa. Kyllä, ja onneksi täällä on yksi päättäjä ja poliitikko, joka haluaa puuttua siihen. Ainakin yksi. Tervetuloa mukaan joukkoon. Ja, kyllä. Ja, ehdottomasti, jos koet koulukiusaamista, kouluväkivaltaa, niin et ole yksin. Siitä voi selvitä. Me ollaan selvitty hyvin, meillä on tänä päivänä ihan pirun hyvä elämä ja ollaan onnellisia, että ollaan tässä. Eli kouluväkivallan tekijät, ette onnistu lannistamaan aina niitä ihmisiä, joita niin kuin yritätte lannistaa. Ja ei kannata tehdä sitä, kouluväkivalta tulee piinaamaan myös teitä. Ja lisäksi voitte menettää tosi hienoja ystäviä, jotka muuten olisitte voinut saada. Me ollaan kouluväkivallan uhreille velkaa se, että me ei voida vaan hiljaisesti hyväksyä kouluväkivaltaa ja katsoa sitä sivusta, vaan sille täytyy tehdä jotain. Mutta mitä? On monta tapaa, millä esimerkiksi politiikalla voidaan vaikuttaa kouluväkivallan vähentämiseen. Yksi niistä on mielenterveyspalveluiden vahvistaminen, koska monesti kouluväkivalta lähtee ihmisen omasta pahasta olosta, jota se purkaa muihin. Ja se voi olla lähtöisin myös vaikka perheestä ja perheen pahoinvoinnista, jonka taustalla taas usein on se, että vanhemmat ei ole saanut tarvitsevaansa mielenterveyden tukea. Tämän takia mielenterveyttä on tärkeää vahvistaa jo neuvolasta ja koulusta alkaen, varmistaa terapiatakuu,
Se, että koulussa on riittävästi henkilökuntaa kohtaamaan ja auttamaan oppilaita. Se, että koululla on kiva koulusertifikaatti, ei vielä tarkoita, että koulu oikeasti puuttuisi kouluväkivaltaan. Ja tästä voi olla merkki esimerkiksi just se, että ei ole riittävästi aikuisia koulussa, joilla olisi resursseja, aikaa, mahdollisuutta puuttua siihen. Yksi tapa, millä mä oon yrittänyt itse ratkoa tätä, on kiusaamisvilkku. Mä tein Helsingin kaupunginvaltuustossa aloitteen siitä, että Helsingissä kokeiltaisiin kiusaamisvilkkuja, etenkin ala- ja yläasteille. Ideana on se, että sä voit vaan painaa välitunnilla semmoista tolppaa, josta tulee heti hälytys, että on joku uhkatilanne tai kiusaamistilanne päällä. Ja sä voit painaa sitä myös jonkun toisen puolesta. Ja tässä tilanteessa opettajan pitäisi heti tulla paikalle. Ja Helsingin kaupunki lupasi nyt lähteä kokeilemaan tätä, eli toivottavasti saadaan tämmöinen kiusaamisvilkku sitten Helsinkiin. Viimeinen asia, mitä mä haluan sanoa, on se, että kiusaaminen ja kouluväkivalta on vakavia asioita, ja niihin on oikeus saada poliisin apua ja turvaa tukea laista ja oikeudesta. Ja tätä käytetään hiukan liian vähän, eli monesti vaikka voitaisiin viedä joku kiusaamis- tai kouluväkivaltatapaus esimerkiksi esitutkintaan, tämä voidaan tehdä myös alaikäisen kohdalla, niin koulu ei sitä lähde tekemään. Tämä olisi kuitenkin tärkeä tapa opettaa heti jo alussa kouluväkivallan tekijälle, että tämä toiminta on väärin ja sillä tavalla ennaltaehkäistä sitä ja katkaista se heti alkuunsa. Kouluväkivallan uhrit ansaitsee oikeutta, tukea. Myös kouluväkivallan tekijät ansaitsevat tukea, että he ei joutuisi sitä tekemään ja saisi jonkun paremman tavan voida hyvin. Kun kouluväkivalta vituttaa, niin tässä on yksi tapa, millä voi purkaa sitä vitutusta.